Arvaa FIFA 13 parhaat pelaajat, 3 huutia ja saa tulkona. No mä arvaan. Otetaan eka vaikka tuolta noita ilmaisia pois. Muutama. Messi, Ronaldo, Ibra. Goatit ja Ibra löytyy. Sitten Robben. Robben on kanssa 87, mutta se ei ole tällä listalla. Oh, wow, oikeesti. Kyllä. Eli yksi huuto jäljellä. Et menetä elämää siitä, otetaan silleen pushi. Okei, no sitten, no ketäs muita? No sitten Neuer. Ei ole Neuerka tällä listalla. Jaa. Mä en halua kuolla ton Bayernin kanssa. No toi Manun 89 noihin aikoihin siellä Van Persie veti sitä hyökkäystä, niin olisiko se? Kyllä, Van Persie löytyy. Ketäköhän noiria? No toi Napoli, niin olisiko se Cavani? Kyllä, hiuspannalla ja takaletillä. Jep. Sitten Barsasta noita muita. No Iniesta on toinen noista. Iniesta löytyy. Toi on vähän riski toi. On sen pakko. Toi Atletikon pelaaja. Niin onhan sen pakko olla Falcao. Kyllä. Sitten noita Bayernin. No jos ei se ole kumpikaan niistä, no Ribery on varmasti tossa. Ribery on 90. Sitten noin 87. Siinä on vähän vaihtoehtoja. Mä en muista, onko puolustajat kovin korkealle reitattuja. Tuossa voisi olla Boatengin, mutta mä en nyt veikkaa sitä vielä. Toinen noista Realin pelaajista on varmaan Casillas. Kyllä. Sitten City noihin aikoihin. Menee vähän niin kuin aikakaudet sekaisin. Olisiko Tevez jompikumpi noista? Ei ole Tevez. Eli kerrasta poikki. Nämä oli vähän niin kuin niitä vuosia, että Roonin ura alkoi olla pikkuhiljaa laskussa, mutta on sen pakko olla tuo 87 vielä tässä. Rooney on 87, mutta sekään ei ole tällä listalla. Okei. Se on niin kuin paljon semmoisia vaihtoehtoja, mitä voisi veikata, mutta nämä on niin hyviä joukkueita, että sieltä löytyy paljon hyviä pelaajia. Voi mennä huutikin. Joku ei muista noita reitingejä. No veikataan tuohon Barsan viimeiseen Xavi. Kyllä, duo löytyy. Sitten toi Realin 87 voisi olla joku keskikenttä. Tai sitten se voisi periaatteessa olla Bailey, mutta kun mä en tiedä, onko se siirtynyt tässä pelissä vielä, vai onko se vielä Spursissa. No heitetään nyt siihen Modric. Siihen päättyy tarina tällä kertaa. Ai. Kerro kommenteissa, et tiesitkö sä loput pelaajat?